No niin, hyvää iltaa katsojat. Me ollaan tänään juhlistamassa Jannen 18V-synttäreitä. Se täytti tossa muutaman päivän sitten. Tässä on meidän synttärisankari. Ihme, että me ollaan lähes Karjaan. Karis. Skeittaillaan ja otetaan haltuun sun synttärit. Syödään vähän kakkuja. Sitten meillä on täällä Jannelle tämmönen pikku lahja. No yes. Samaa vaatteen kanssa. Saat. Me ostettiin tää rakkaudella. Minä, Eero ja Samille. No kiipeänä hän ei pääse juhlistamaan. Sikanuha. Tää oli niinku joku niin. Sä pääset voimistelemaan tänään. Ei hyvä jumala. Tässä näytetään miten tää tehdäänkin vielä. Ei hyvä jumala. Mä oon vähän pettynyt, pitää sanoa. Kaikenlaisen mä pääsen oikeesti tällaiseen kuntoilemaan. Mä pääsen nyt oikeesti harrastaa urheilua. Me ollaan ajateltu sua tässä. Kiitos, rakastan teitä. Ota vittu, sä oot ansainnut sun banaani juuri. Ei vittu! Ei vittu! Ei vittu! Onks se 100 lausi? Ei vittu! Hyvä, yksi kaveri. Janne synttärin rukit. Janne synttäri. Otetaanko vielä kerran putkeen? Ei vittu! Nousesta. Ei vittu.